mitään, mutta tähän kilpailuun nyt lähdettiin Kadaspartsin Joonaksen E30 Vemarilla ajelemaan. Tän vuoden kisoihin ja saa sitten ton ajofiiliksen vielä ja rakentelufiiliksen ensi kauteen. Viktor oli tosiaan viime vuoden tulokas ja palkittu. Tunnetko Ville tätä miestä? Ei mitään käsitystä, kun ei nimeäkään lue autossa. Joo, Tomi Luoma tosiaan mies tuolta. Olikohan nyt Kaustisten suunnalta siellä jenkkivoima löytyy ja Tomi on tämä kilpailuana Tomin ensimmäinen tänä vuonna. Viime vuonna Tomi ajeli myöskin samalla autolla, mutta nyt sinne on muistaakseni jonkunlaista turboa saatu myöskin. Joten aika lailla uusi mies näissä piireissä. No hyvä, että se johtui siitä, että en muista kaveria, mutta uusi mies Tomi Luoma siis. Ja sitten se tuolla Pesämäellä tehtiin muutama ilmaastauko moottoriin ja uutta moottoria. Ja sisaahan siellä on. Joo, okay. Joo, Krisu rakensi tosiaan 3 viikossa sinne ihan uuden padan ja näköjään hienosti on toiminut ja sieltä saatiin penkissä reilu 600 hehmaa ja melkein 800 newtonia, jotenka no tiedä, sitten olisiko jotain kymmeniä tai jotain Krisulla. Kysytään nopeasti täältä. Mä miehen tunne kyllä. On parikymmentä kustanut, mutta yksi legendaarisimmasta suomalaisten driftin kilpureista. Harri Kosunen uudella värityksellään. Se nykyään on, eli Nitan auto ja Harri siellä ajaa. Ja jotenkin se on helpon näköistä tää homma tälle kaverille. Joo, Harri Kosunen vuoden 2012 kun Suomen mestari. Kyllä sieltä Jukka näyttikin peukkaa. Tosiaan Harri eli vuoden 2011 kaiken maailman tulokassarjoja tuolla radalle. Hulluudesta on kyse tämän miehen kohdalla. Ja sanotaan näin, että kyllä tuo auto on ilmeisen hyvä. Näitä satunnaisiakin tutustujia kun on ollut. Ja nyt on ihan tuttu nimi Eero Ylisipilä. On Mazda RX-V8, kun se nyt oli tämä oma tunnusmerkki tuolla moottorille. V8 voimaa ahtimia. 850 hevosvoimaa ja 1100 newtonia löytyy tosta PD Artti, joka vastaa myöskin Ristimaan rekoista ja Highway Heroista. Ja Sebastian Hengfors sitten seuraavana. Ja näitä harvoja isoja tän kauden puolella. Jonkun verran meinaa paukuttaa. Ja pyörältä. Ja meinaa liukasta olla. Joo, se jotenka mies tykkää tuolla ulkomailla viihtyä, mikä siinä kun kieli on ruotsi myöskin, niin helppoa se on siellä olla. Norja, Ruotsi ja Baltian maat oli suunnitelma Sepulla tuossa muutama sana vaihoa ja Toro Snellman sitten. Katsotaan tää nyt Daihatsu ja oliko tämä Charman? Joo, juuri sellainen ja Toppi Snellman on nyt käytännössä vähän niin kuin ekoja kilpailuja. On aina välillä ajanut vähän pistekilpailuita, mutta mies on suuri nimi tuolla muiden, niin kuin esimerkiksi Nisvon ja muita. Mikael Mäkinen ja tämä auto on tullut Viron puolelta. Tällä autolla on aikaisemmin ajanut ja eikä tuo yksi klippipointti pitänyt mennä toiselta puolelta. Tässä lämpärivedon alussa. No, ei me olla niin millätäkään. Joo, auto on legendaarinen. Tää auto on Virosta tullut noin kuukausi sitten Mäkiselle ja Tultsiselle ennen ajeli. Ja sitä ennen itse asiassa jo Viron mestaruussarjaa ajanut. Auttakaa nyt joku sieltä ylhäältä se nimi, mutta kuitenkin Jim Stellar on kuulemma seuraava kuljettaja. Ja tämä on ruotsalaisvierailijoitamme. Tää on se vähän on viime vuosina Suomessa nähty. Todellakin on ruotsalaiskuljettajia, mutta nyt sentään joitain. joo, aika lailla varmasti tähän vaikuttaa sitten taas tuo Teemu Peltola ja muiden tutustuminen näihin miehiin tuolla ympäri Kaatteviille ja vastaavia. Hienoa, että ollaan saatu 2 miestä tänne ajamaan.
Kyllä, kyllä. Ja Teemukin muutama sana ruotsia osaa. Välillä on menee nuori herra ja paukottaa menemään. Pumppua tietysti joutuu hivenen tämmöisellä liukkaalla kellillä, mutta kyllä clipping pointit mennään todella likelle ja vähän saadaan jo oikein helmoja ja lokapyöräkaaria ja takapuskuria pikkasen vissiin repsottamaan, ainakin lokarikaari repsottaa. Ota Ville muutama sana. Tuomo Nissanillaan ensimmäinen clipping point tulee hienosti lähelle ja tänne toinen mikä nyt kohti Rengasmarket lakanaa mennään sinne. Pyörät pitää saada viivojen päälle, saatiin, mutta siihen pyörähdys ja se on ensimmäinen zero point, 0 pistettä. Ja korjataan vähän tätä Luomon paikkakuntaa Kauhajoelta on mies tuolta. Äsken niskaan huudeltiin, että pidetään paikkakunnat kuitenkin ihan oikein, ei mistään Kaustiselta vaan Kauhajoelta. Vaikka sieltä sitten. Ja todellakin Kaaviosta siis jotta pääsee Kaavioon. Eli 0 pisteellä sinne ei pääse, mutta 1 piste riittää. Ja Harri Kosu. Ensimmäinen clipping point aivan hipoen. Sieltä sitten toinen. Hienosti. Ja tästä Vanerit päästyvät kolmanteen clipping point. Ja 4 clippii tähän korin alle. Ja ihan hienosti tulee liikkeelle sekin. Ja tästä sitten Portissa suoritus loppuun. Ja Harri Kosunen todennäköisesti lajittelun kärkeen, mutta katsotaan mitä tuomarista pisteitä. Hieno suoritus kokeneelta Kosuselta. Ei, ja kauas kärjessä. Ihan top 2 pääsee kyllä tässä, kun kolmas kuljettaja on. Ja ensimmäinen clipping point jää hivenen kyllä kauas. Katsotaan, mitä se toinen löytyy sieltä. Nyt menee. No, toinen löytyy jotenkuta, mutta kolmas vauhti puuttuu ihan täysin. Siinä oli hyvin lähellä pyörähdys, mutta katsotaan nyt sitten, mitä se loppuu. Vigurointia, mutta suoritus saadaan tehtyä ja kyllä tästä jotain pisteitä saadaan. Joo, Eerolla jotain teknisiä ongelmia taitaa olla. Ainakin tossa kun miehen kanssa jutteli, että ei se tällä hetkellä. Ja Mäkinen taisi olla tämän miehen nimi. BMW:llä tulee. Mäkinen lukee ja hienosti kyllä ensimmäinen clipping point löytyy. Sitten sieltä, no toinen jää kyllä kauas. Kolmas sitten jo huomattavasti paremmin siinä Vanereiden vieressä. Ja 4. klippi tästä tuomarista alta siinä vähän sitten clipping pointin jälkeen. Suoritus loppuun. Ja tulee. Joo, niin aivan, en mä enää nimeä muista, mutta ei olla siitä niin justiinsa. VV 30 ja mukavasti tehty tommonen ikkunalla oleva malli, niin osaa hänkin nauttia tästä kelistä, että ei mennä kuullakaan mitään, mutta ei se mitään. Krakulla toiseen vetoon. Ensimmäinen kerros ensimmäisen vasta suoritettu ja hienosti tulee jälleen Krakulla. Ensimmäisen clipping pointtiin sieltä sitten toinen. Ja siitä sitten kolmas. Ai. Kyllä mennään Viktor Krakula hienosti. Ja 4 clipping pointtia Portista pois. Oli jo ensimmäisen vedon jälkeen ja ensimmäisen kierroksen jälkeen lajittelu kärjessä ja tällähän on mahdollista vielä nostaakin niitä pisteitä. Krakulla on löytänyt radan koukerot hyvin. Ja nyt voi Ville ottaa sitten. Jes, otetaan täältä. Krakulalla siellä pohjalla tosiaan, oliko 785? Ja Luomalla nollat. Ja sama kohta. Samassa kohdassa pyörähtää Luomalla. Ja valitettavasti hänen kilpailu loppuu siihen.
tosiaan Luomolla ikävästi siinä nollat, mut Kosunen seuraavana. Ja Kosunen tuttuu takaa todella taitavasti ja todella hienosti. Hallitun näköistä, se on helpon näköistä kun Harri ajaa. Kerro sä Ville, kun säkin oot nykyään kilpakuljettaja driftingissä, onko se helppoa? Kyllä mä epäilisin, toi Harrin auto on oikeesti todella helppo ajaa. Sillä on moni muukin ajanut hyviä suorituksia heti ekoista vedoista, jotenka... Ja mies on... Kyllä käy huonosti. Saa kiinnitettyä taas entry-vaiheessa, mutta... Oho, ja nyt osutaan. Ja Resta saa puskurin, mutta on riittävän lujaa kiinni, jotta suorituksen loppuun asti se siellä pysyy, mutta... Sinne otettiin kolmos clipping pointin suuntaan, niin hienosta sivuosumaa. Ja on kyllä, tämä on näyttävän näköinen laite PPDR. Ja laitetaan Sebu liikkeelle. Ehdittiinkö tässä välissä jo korjata auto? No on se hakemista, ei. Joo, jotain Mitä? tuntuisi Saako jotain. tuomaristo siitä jotain aikaa? Todennäköisesti ollaan 32 parhaan joukossa. Esimerkiksi tässä tuli seuraava kiikarisuorittaja. Ja Toffis Nelman ei jatka tänään kaaviovaiheeseen. Onko siellä joku maalaus, että voi laittaa oikealle suuntaan? Minä en tuohon osaa sanoa mitään. Ei siellä näy ainakaan maalia, mutta ehkä se muistetaan mistä kohdasta se on. Ja näin! Mäkinen liikkeelle! Ja ilmeisesti jälleen tulee vauhdikkaan näköinen meno. Minulla uudella tuttavuudella olevalla autolla ja uudella kuskillakin, mutta kyllähän tässä ihan semmonen miehen meininki on. Joo, Mäkinen... Oksista, siellä lähti vähän keilat taas liikkeelle, mutta siinä on suoritus saatu jo loppuun ja toi ei ilmeisesti ole niin vakava. Mäkinenhän tosiaan tätä ennen omisti sen Viitalan vanhan kadetin, joka Anttilallakin kävi. Mutta nyt tulee savukone! Blackbox! Teemu Vellola! Ja Teemuhan tulee tuttuun tapaan kyllä. Hienosti. 2 lippua vielä avustalla. Kyllä mä sanon, että kyllä ollaan heti ensimmäisellä vedon lukemissa. Kokkola